Ville 1, Valtteri Meriläinen. Maalissa numero 30, Ville Viljela sekä kenttäpelaajista vielä 33, Juuso Haapasaari.
Oksanen lähemmäks! Aville! Yes!
Tänään 1-0 tappio FCV:lle. Mitä fiiliksiä pelistä? No, oli kohtalaisen tasainen peli näkisi, että no FCV:llä nyt ehkä vähän enemmän oli pallonhallintaa, mutta hyvin sitä ekan puoli ajan paria pallomenetystä lukuun ottamatta, niin saatiin aika hyvin piettyä se kasassa. Että tietenkin FCV:llä pari nopeaa siellä oli ja saatiin heidätkin piettyä aika hyvin kurissa, mutta sitten meillä olisi noista meidän vastahyökkäyksistä parista ekan puoli ajan paikasta pitää nyt tehdä, että toisella puoli ajalla vähän mentiin vähän siihen kävelyyn mukaan. FCV yritti tappaa sitä peliä, niin ei saatu oikein pari paikkaa siinäkin, mutta ei nyt semmoista kunnon eforttia siinä. JPS:n kausi on nyt puolivälissä 9 ottelua pelattuna. Mitä mieltä olet kauden ensimmäisestä puolikkaasta? No ihan hyvin mennyt, taas tullut paljon uusia mukaan ja taas ei nyt hirveästi reenattu siinä ennen kauden alkua. Ja, että siihen nähden on taas ihan hyvin, tai odotuksen mukaan mennyt, että FCV ja IPO on kovimmat ja sitten muita vastaan ollaan oltu melkein hallitsevampi osapuoli. Et ihan niin odotusten mukaan mennyt. Onnittelut 0-pelistä. Miten peli sujui? Joo, kiitos. Aika vähän nihkeä peli meiltä. Ei mitään hätää toisaalta puolustussuuntaan hirveätä, mutta vähän oma pallollinen tekeminen oli nihkeetä. Ja nyt huomasin, että oli paikallismatsi, että vääntö oli eri lailla kuin muutamassa aiemmassa pelissä, mutta ei tyylipisteet, vaan sarjapisteet, ne ratkaisee. Niin sanoit, että vääntöä oli. Ilmeisesti millään muulla tavalla pelin aikana, että kyse on paikallismatsista? No en mä osaa sanoa. Tässä, varsinkin kolmosessa, niin tässä on aika monta paikallisvääntöä tulossa. Mutta kyllä siitä tietty aina oli taso mikä oli, tai taso ihan sama millä tasolla, niin kyllä se paikallismatsi sytyttää. Niin, tässä paikallismatsi on seuraavaksi edessä ensi keskiviikkona Blackbirdin vastaan. Mitä ajatuksia siitä pelistä? Ei mitään. 1-0 käy siitäkin meille. Ei sen kummempaa. 3 pinnaa. Tehdään näin. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Hyvä, kiitos.